heinäkuun aamuna Reetta tiesi heti herätessä, että päivästä tulee epätavallinen. Pääsen tiesi, silmät tiesivät ja kädet ja jalat. Ja rannalla tanssiessaan Reetta ajatteli itsensä lokiksi. Toivoi osaavansa lentää. Reetta! Tai olevansa vedenneito, joka osaisi uida merien uumenitse kaukaisiin maihin. Reetta! Tuu nyt vähän! No. Kai ja tuossa sitten loput. Reetta, vaadi sinä Lassea. Me käydään kaupassa. Reetta, kuulet sinä yleensä mitään? Joo, joo. Pysy täällä sisällä. Me ei viivytä kauan, ei. Senkin puoleen tietysti on hyvä, että isä ja äiti joskus ovat poissa, kun silloin voi tehdä eräitä vähän kiellettyjä asioita. Ei makaa. Siinä on sulle makkaraa. Maita. Lasse! Pöllö! Idiootti, mitä sä teit? Ei. No ei, siskon kulta. Äiti tulee ihan kohta. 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 Missäkään ne piirrät? Kato sä, Lasse. Sä oot vasta niin pieni, niin sulla voi olla semmoset taikasilmät. Sä voit nähdä. Älä nyt itke, kyllä mä saan tän kuntoon. Lasse, mitä sä teet? Tää saa olla sun vankila siihen asti, että äiti ja isä tulee. Nyt sisko lukee ja niin säkin luet. Hiljaa, Lasse! Äiti! Oh,
kuusi. Pelko kyristeli nurkissa kuin suuri himmeä villieläin. Ja äkkiä se loikkasi esiin. Ja silloin Reetta muisti, että villieläimet pelkäävät tulta. Oli sytytettävä liekit Lassen turvaksi. Rakas päiväkirja, me ollaan nyt Lassen kanssa saarella kaksi. Äidistä ja isästä minä en tiedä mitään, enkä huomisesta mitään. Mutta enää minä en itke. Minä olen päättänyt ruveta Robinsoniksi. Ja Lasse olkoon perjantai. Kirjojen Robinsonit aina selviytyvät, minäkin selviän. On pakko. Vastaa meren kuningas. Oletko ottanut isän ja äidin orjiksesi? Ja onko tuo veripunainen lieska lentävä hollantilainen? Lähestymässä luuranko laivallaan meidän saarta, Lassea ja minua? Mutta aamulla yön kauheudet olivat tiessään, ja Reetta ryhtyi kaikkien Robinsonien lailla pitämään kalenteria, jottei mene sekaisin tulevien päivien luvussa. 27.1985. Minä, Robinson. Sinä perjantai, me Robinson, you Friday. Hyi, Lasse, sulla on kakka. Tyhjältä se näytti, Robinsonin ruokakaappi. Mitäkö äiti on näistä keittiä? Jotain ihme ryyniä. Ihan kovia. Näistä, Lasse, syö vielä. Kunnon Robinsonin pitäisi ryhtyä johonkin. Olisiko saaressa kookospalmuja ja villivuohia? Vesikin on lopussa.
Kaivon silmään on viisainta olla katsomatta. Sieltä voi nousta näkki. Merenkuninkaan serkku. Se tuntuu olla noin pieni. Miltähän maailma näyttää sun silmissä? Tiedätkö, että äiti ja isä ja kaikki presidentit ja kaikki roistot on ollut kans noin pieniä? No. Sä et nähdä, kun tullaan kotiin, niin kaasupullo on paikoillaan ja tuli on takassa ja äiti paistaa lettuja. Mökillä ei ollut ketään. Vain Uuno istui portinvartijana oven suussa. Älä sure perjantai. Kyllä me selvitään. Perjantai! Sä keksit sen pulloposti! Toukut, koukut, tonnen, loukut, teppeli, peppeli, häärää, määrää, pim, pam, puh! Myrskyjen jälkeen aamu oli harmaa ja raskas, kun syksy tulossa. Pakko täältä on päästä pois. Perjantai, mitä sä sanoisit, jos sisko rakentais lautan niin kuin oikeakin Robinson? Tämmösen. Suunnitellaan, piirrä säkin. Perjantai, kato, tämmösen.
tulee tämmönen valkoinen purje. Väritetään se vielä. Ja sillä me sit seilataan kaikki maailman vedet. Ja löydetään isä ja äiti. Äiti! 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 Ei siitä lautasta mitään tullut. Sahan ilkeät terävät rautahampaat kieltäytyivät puremasta puuta. Siltä näytti, että täällä saaressa menisi koko syksy ja talvi. Talvivalmisteluihin oli ryhdyttävä heti. Aina kun veli nukkui, Reetta uurasti. Hän kerää polttopuita, suunnittelee, varastoi, pohtii. Syksymällä saisi sieniä. Nyt on poimittava mustikoita. Tuoksuu syksyltä ja alakulolta, maatuvien lehtien kuolemalta. Talvi lähestyy. Kimaltavaksi tieksi, jota pitkin päästään pois. Pois täältä, turvaan. Ja talviretkeä varten Robinsonit tarvitsevat talvivaatteet. Onneksi mökin tuolinpäällinen on hyvää lampaan taljaa. Lämmintä. Ethän suutu, äiti, ethän. Lasse, tuu kokeile sun talvilakkia. Oi, Lasse. Istu tohon. Sisko koittaa sun talvihattua. Noin, kokeile. No, istun. Seuraavaksi Reetta päätti ruveta rakentamaan kelkkaa, jossa Lassen voisi vetää jäätä pitkin. Lumitietä pitkin valossa kotiin.